No kiitos teille ja nyt tää tulee vähän palautetta. Toi mun mielestä toi välihapaima oli todella kova, et se oli niinku... Me ollaan runkkareita. Elikkä, no, mut mä vihaan maailmaa vielä lähempänä itse, että yks mun mielestä parhaimmista biiseistä mitä meillä on, et kiitos kun te teitte mut ainakin onnelliseksi. Ja me tultiin Jussi kanssa parista eilen ja päätettiin, että me emme vihaa enää koskaan maailmaa. No, meillä on ollut kestiä kriisi ja nyt karpataan. No, kun pitäis antaa jotain numeroita, niin tommoset 9, niin te olitte todella kovia. Kiitos. Pidän 10 biisettä teille. Se oli helvetti hyvä musa. Kiitoksia teille. Pertti kun kiittää teitä kaikkia. On hienoa. Kiitos. Ja sitten seuraavalla vallan.